Onko se video? Nyt vasta otin. Olen vanginnut heidän isän, kun hän tuli tänne ruusukujalle. Hei, älä huuda, se ruoka on kirpeetä. Hänen sitä ruokaa. Lapset menivät juuri nukkumaan. Ja nyt alkaa jakso. Et pääse sieltä vankilasta ikinä pois. Vaikka olin söpäpupu aluksi. Eikä ole, se on majoneesi. Asiaan. Katso lapset. Aamu, eikös Pekka ole vieläkään tullut? Jostain kastikkeesta. Me ollaan Pekan sängyssä. Ups. Mehän oltiin molemmat siinä. Niin. Nyt on aamu. Eikä meillä asu ketään Pekkaa. Sun iskä on Pekka. No ei oikeesti. Mitä sä puhut? Tiedä. Tässä on ollut puolta asiaan. Mitä sä nukut vieläkin, senkin sikapos? Mä oon meille maissi. Mä voin todistaa, että mä vastuun. Olipa hyvä. Täällä ei oo! Okei, no sä voit nukkua siinä. Mikä radiobiisi tääkin on? Voit sä sammuttaa sen? Tää on hyvä biisi. Kuvaamaan mä tanssin. Ois joku ykkönen. Tässä on sulle kamera. Otetaan sit videota. Alalim. Mun sormet on niin kiinni. No ei te osteta turhii. Au. Mutta kävikö sinulle jotain? Milla? Mitä minulle kävi? Ei minulle kuinkaan käynyt. Säikähdin vain vähän. Olen varovainen tästä lähtien. Okei. Mä lähden. Heippa. Heippa. Sä apina, mitä työtä sä teet? Lila! En mitään, se ei kuulu sulle. Mut silti. Sä teet töitä. Hei, mä katon vankia. Mitä sä teet Pekalla? Pekka, tuu, mä pelastan sut. Vielä vähän. Mitä hän muka teki? Miksi sinun pitää varastaa hänet? Sano, mene itse sinne. Avaimet heitetään tästä rotkoon. Noin. Tule.
Kiitos Lila, kun pelastit minut. Ei mitään. Ai. Ole hyvä. Lappu.